Halosen Ansa tässä, helolta ja halloo. Kyllähän miekin on kiertänyt jo jonkun verran tätä palloa. Milloin hiihtämällä ja milloin jalan. Mut se onko sais pilkkimällä kerraakin kalan. Kun siellä Pyykäniemessä aukas on radion, niin jo vittu hiljenöö se hiihtostadion. Kun elokkapuista porukat rupijaa rappaamaan. Ja toisiaan ja vieraitaan milloin tappaamaan. Ja onhan siellä miekin jo välle ollut mukana. Hiihtohaalares heilumasko perää pukaamaan. Ja lauantaishan myös sitä kuunnellaan tykätään. Sen tahisko Anun persiisen paruun lykätään. Kello 18, kun se alkaa, niin mie vilahuttelen Anitaan keskijalkaa. Siihen myökin, kun elukat köyritään. Ja menneiden vuosikymmenten musiikin tahis möyritään.